Moro. Mä haluaisin kuvata vielä ennen kuin koulut alkaa, niin jonkun video, niin tehdään vaan päivän vlogi. Tässä viimeinen lomapäivä. Elikkä äsken söin aamupalaa ja kello on 9:30, että pitäisi tässä sitten jotain tehdä. Mä ajattelin siivota huonetta vähän tässä, kun tää on melko sotku. Ja voi mun ledit on katkennut, tai siis irrannut katosta. Nekin pitää laittaa kiinni. Jee. Mä aloitan mun sängystä, kun se on tämmönen kauhea näkö. Sekasin mä vaihdan kaikki tohon lattialle ja sitten laitan uudestaan tohon, mutta mä en tiedä, ootteko te nähnyt näitä tässä. Mä asensin tähän tämmösen joku kämäsen hyllyn ja tässä on Finjet-kirja tässä päällä. Sitten on Siljalainen tuhkakuppi, löytyy Finjet-tuhkakuppia ja Viking Line Calypso-tuhkakuppia, että harvinaisuuksia. Sitten eilen tuli Torista, tori.fi:stä tämmöiset Vaasalain kortit ja Finjet-pelikortit. Niillä ei ole vaan pakkaa, joka on vaan huono, mutta kyllä niissäkin jotain arvoa varmaan on. Sänky on nyt valmis. Siirrytään sitten vaikka tähän. Täällä on tää rottaki, eli gerbiili. Tosta jotain. Ja tuolla se syö sitä. Elikkä siis siinä on 2 retkipatjaa, teltta ja makuupussi, kun toi riippumatto tossa. Ja mä mietin, että jos tonne jonnekin sais mahdutettua. No niin, ne siellä odottelee sitten ensi kesää ja nyt se lattia on puhdas, mutta mun pitää vielä imuroida siitä, niin mun pitää ottaa tää matto pois jo kohta, mutta sitten mun pitää tyhjätä tääkin alue ja kaikkea metallinpaljastinkin on tässä ja kaikkea täällä. Ei vitsi, mihin mä saan nää kaikki mahtuu. Ne. Lattia on tyhjä, niin aletaan imuroimaan. Nyt mä siisin nää tästä tieltä, imuroin tuolta. Eli koko lattia imuroitu paitsi täältä sängyn alta, mutta en ala siirteleen, koska se on ihan jäätävä projekti. Sitten mä ajattelin, että mä vaihdan vähän näitä asentoa tässä ja katsotaan, miten se sitten tulee. Nyt on huone taas siistinä. Täältä pitäisi vielä pyyhkiä pölyjä jostain täältä, mutta en mä nyt ainakaan heti ala. Mutta nytten mun pitää laittaa toi ledivalo tonne kattoon takaisin, että joo. No niin, jos nyt täällä pysyisi vielä jonkun aikaa. Ihan ruman näköinen, kun tässä on sinitarraa, mutta ei voi mitään. No, mä aloin pyyhkiä näitä hyllyjä ja nyt se jäi vähän kesken, kun mummu ja pappa tuli ja nyt me lähdetään Ideaparkkiin. No niin, tultiin kotiin. Ei käytykään Ideaparkissa, mutta käytiin syömässä semmosella ravintolassa kautta tilalla. Joku hotelli, en tiedä, Lempäälässä kuitenkin. Siellä oli sähkökatkos. Ja siellä piti maksaa käteisellä, eli kannattaa pitää aina käteistä mukana vähän. Mutta siis, nyt jatketaan tätä siivosta vähän. Mun pitäisi pyyhkiä vielä osa tästä hyllystä, toi hylly. Ja en kyllä ehkä jaksa pyyhkiä, mutta jatketaan. Kattokaapa tää, vanhaa laivatavaraa. Mä laitoin nää kortit tähän. Mutta sitten sen lisäksi täällä on kaiken maailman aarteita, kuten tämmönen Siljan saippua. Pöllitty varmaan laivahytistä. Näitä oli kuulemma siellä silloin 80-70-luvulla. En tiedä, jotkut Finlinkin kortit. Sitten
tämmöiset siljakortit. Mä itse asiassa löysin nää tuolta saaresta. Saaressa, jollain hylätyllä saarella. Siellä oli joku mökki. Niin, siellä oli sisällä tommoset. Sitten tämmönen. Mä sain tän mun iskältä. Tää on kuulemma semmonen homma, mikä on ennen ollut laivan hytissä. Jossain seinässä kiinni. Ja sitten kun tätä on hieronut, niin täältä on nähnyt hytin lämpötilan. Mutta nyt jos katsoo, niin se ei toimi enää, mutta kyllä nämä numerot näkyy täällä. Et, nice. Sitten täällä on, nää nyt on vanhaa, toi on kloorilta. Mut sitten tämmönen. En tiedä mistä tullut. Löysin torilta. En tori.fistä, vaan torilta. Tääkin on samasta. Sitten tässä on tämmönen siljahomma, mistä on katkennut se. Se on tuolla. Ekkerön. Sen mä sain mun kaverilta. Ja tää löytyi meidän autotallista. Ja siinä oli tähän asti kaikki. Paitsi, että on mulla vielä tässä seinällä tämmönen kortti Finjetiltä ja tommonen kortti ja tommonen kortti. Mutta ne ei vaan mahu tänne, niin pidän niitä nyt siinä seinällä vielä. Mutta nyt on huone jotenkin siistittynä, että nice. Nyt kelpaa kyllä sitten aloittaa koulu, ettei tarvi herätä tässä kauhean rojun keskellä jne. Mitä mieltä olette mun laivahyllystä? No, se on aika siisti. Mutta nyt mä taidan mennä koneelle. Joo, mut nähdään joskus huomenna. Joo, Mara. Ja tää video loppuu tähän. Kiitos kun katsoitte. Tilaa kanava, tykkää videosta. Laittakaa kommenttia, jos haluatte lisää tämmösiä daily vlogeja. Eli mä voin tehdä sitten milloin vaan oikeastaan. Mutta joo. Huomenna alkaa koulu, että hyvää kouluvuotta teille ja teille, jotka koulussa käy, ja nähdään ensi videossa.